suora mätsäys. Flippi on vähän tollanen vaikea temppu, että kauan.
Mikä tässä oli järki? Okay. Got a social media. Miksi vittu se muuten käsillä vastaa? Tää pystyy käyttää käsiä seuraavaan puoleen. Thank you.
Siis meikä laittaa sen 15 minuuttia sitkin. Mitäköhän me pystytään täällä tehdä? Tää niinku lippiksen heittely. Uppa. Okay, that's what's up.
Ei mennyt. Ei tuolta pitää haittaa. No haittaa, kun se ei pysy enää. Ei sieltä nyt niin paljon lähtenyt. Kyllä se pysyy. Kyllä se pysyy.